Ville, mä ajattelin sillä tavalla, että niin tämä terveyskeskus on sellainen mielenkiintoinen, me ollaan keskustella sitten varmaan koko ilta, mutta meillä on aika paljon kysymyspatteri tässä, niin mennäänkö pikkasen eteenpäin? No joo, täällä on oikeastaan kaskielisyydessä tämmöinen mielenkiintoinen kysymys. Tiina Marjut Karhuviita kysyy, teettekö aloitteen ja viette sitä eteenpäin, mutta Rastiksesta tulisi kaksikielinen luettila, nyt kun osaraiset olivat puuttuu kokonaan luettila. Joo, vastaaks mä ensin? Vastaan. Ne, jotka ei tiedä, niin mä oon kokoomuksen kirjavapausliikkeen puuhamies ja itse asiassa puheenjohdan tällaista organisaatiota kansallista sivistysporvari ry. Ja Vuosaaren kokoomus sai itse asiassa läpi kokoomuksen puoluekokouksessa tällaisen aloitteen, että me lopetetaan tällainen suomalainen erikoisuus nimeltä kieliapartheid. Kieliapartheid tarkoittaa sitä, että tällä hetkellä meillä kielilainsäädännössä kielletään se, että äidinkieltään suomenkielisiä ja äidinkieltään ruotsinkielisiä voitaisiin opettaa samassa koulun rakennuksessa. Mulla on perheessä yksi kappale 16-vuotiaita, joka just lopetti koulunsa Kulosaaren yhteiskoulussa. Siellä koulussa pystyivät olemaan äidinkieltään erikieliset ihmiset saman katon alla sillä tavalla, että siellä opetettiin suomeksi ja englanniksi, 8A on suomeen, 8B englantia ja tällaista. Ja tämä, minä en näe ensimmäistäkään syytä, miksi meillä ei voisi olla suomenkieliset ja ruotsinkieliset äidinkielenä puhuvina niin saman koulurakennuksen piirissä. Tämä itse asiassa tarkoittaa sitä, että tällöin tulisi sellaista niin kuin lisää kielikylmää. Ja, eli tämän ruotsikysymyksen ja ylipäätään kielikysymyksen suhteen mä sanoisin, että Borto Tvongen retat veljet. Niin siellä. Kerro juttu loppuun. Teidän puoluejohtohan tyrmäsi tämän aloitteen siellä kokouksessa. Itse olen myös kaksikielisestä perheestä tällä hetkellä asuva ihminen. Kannataan tätä nykyisjärjestelmää ja voimassa ollaan. Eli se kannattaa pakkoruotsia? No, kyllä, nykyisellä muiden. Suomi on kaksikielinen maa. Perustuslakia pitäisi muuttaa, että pakkoruotsi voitaisiin kokonaisuudessaan poistaa. Ei. Homma menee sillä tavalla, että minä en kannata sitä, että perustuslakia lähdetään muuttamaan. Suomi tulee olemaan kaksikielinen maa vielä jatkossakin, ja se kaksikielisyys itsessään on rikkaus meille. Niin. Mutta se ei edellytä sitä, että meillä pitää koko kansakunta niin opettaa, tai yrittää opettaa väenvängällä siten, että opiskellaan käytännössä Suomen koulussa suomea ja englantia. Nimittäin se ongelma on siinä, että tällainen pakolla vänkääminen, niin se ei tutkimustulosten mukaan niin tuota hyviä tuloksia. On Jyväskylän yliopistossa tehty varsin laaja tutkimus, ja sitten vertaatiin samalla kielikylpykouluja. Niin. Ja kielikylpykouluissa, koska se homma perustuu vapaaehtoisuuteen, niin siellä tuli niin kuin huomattavasti parempiin tuloksiin. Eli minä en ole muuttamassa perustuslakia. Minä olen enemmän vapaaehtoisuuden kannalla, ja mä uskon sen, että kun tämä homma saadaan muutettua, niin sellaisessa, että sen sijaan, että me eritetään niin kuin eri karsinaa, että te olette niin kuin suomenkielisiä, te olette ruotsinkielisiä, niin meidän, kun me pistetään tätä porukkaa enemmän yhteen, niin siinä vaiheessa meidän asenteetkin rupeaa lievenemään. Niin. Mulla ei ole mitään asenteissa ongelmia mihinkään suuntaan, että en mä tiedä sitten, mutta... Eli sun mielestä kielikylpy on niin kuin hyvä juttu? Siis kielikylpy, mutta ymmärrän nykymallissa näillä määrillä ja ymmärrän sen, että meillä on niin kuin ruotsinkielisiä kouluja ja päiväkoteja Helsingissä. Kyllä ymmärrän sen. Miksi niin kauan kuin Suomi on kaksikielinen maa. Miksi ne voi olla sellaisia, että samassa päiväkoulussa sekä suomenkielisiä että ruotsinkielisiä? No se ruotsin kielen asema ja se kielitaito ja identiteettinsä äkkiä siinä sitten kyllä karisee pois. Siis mitä? Et se, että sulla on 8A suomenkielinen, 8B ruotsinkielinen, niin se jotenkin... Se voi olla, että jossain vaiheessa joudutaan menemään tähän, mutta nykymallissa voidaan vielä mennä täällä näin. Jos tämä määrät kovasti vähenee, sit voi olla, että joudutaan miettimään näitä, mutta nykymallissa Helsingissä voidaan tällä nykyisellä systeemillä jatkaa. Ja nyt mä pystyn vähän tarkennusta tähän asiaan, koska onko se sen kannalla, että nämä voi sekoittaa saman koulun rakennukseen? Nykytilanteessa ei ole vielä tarvetta siihen. Miksi? No, meillä voi olla ruotsinkielisiä kouluja Helsingissä. Yhtä niin kuin meillä on venäläinen koulu, englantilainen koulu. Ei sinnekään ole sekoittamassa mitään. No itse asiassa niissä on. Englantilaisessa koulussa on sekä suomenkielisiä että ruotsinkielisiä. No, mutta kuitenkin se idea on siinä selkeästi olemassa. Se, että Suomi on skandinaavinen maa kuitenkin. Haluatko tuonne itäänpäin mieluummin integroitua vai Ruotsiin?
Norjaan. Meillä on kahden ruotsinkielisen maan kanssa rajat. Mm. Meillä on vahvat kansainväliset suhteet. Länteenpäin meidän pitää kurkottaa muutenkin. Mm. Ei ole järkevää alkaa ruotsinkielen oppinaisuuden pohjaa en kokonaan rapauttamaan. Matikkaa kuvetaan koulussa ja kaikki tykkää siitä. Mä en tykännyt silloin, kun me oltiin koulussa, niin mä innoin matikkaa. Muistan kyllä. Sitten mun piti lukea sitä. Joo, no matematiikka on pikkasen eri asia kuin eri kieli. Koska mäkin olen vahvasti sen kannalla, että, niinku, että Suomen ja ylipäätään eurooppalaisen kannattaa niinku, opiskella kahta vierasta niin. Kieltä. Se on meidän niinku, globaalisti niin hirveän kilpailuetu. Mutta mä toteaisin tähän sen verran, että miettikääpä se, että minkälainen kilpailuetu Suomelle olisi, jos 15% Suomen kansasta puhuisi sujuvaa kiinan kieltä. Meillä on maarajaa Kiinan kanssa, eikä niin vahvia kulttuurisiteitä sinne. Me ollaan osa Ruotsiakin kuitenkin, suurin osa meidän tunnettua historiaa. Totta, mutta miettikö, mietin, mitä se tekee kansantalouden? Lisäisikö se merkittävä kauppaa tuonne Kiinaan? Mikä ettei? Meillähän on itse asiassa Vuosaaren kyllä, koska meillähän on aika, meillähän on maan suurin tota, satama täällä näin. Mut mennäänkö Ville pikkasen eteenpäin? Tota, tämä on ehkä enemmän valtakunnan puolella. Niin on. Pitäisikö meidän ottaa yleisökysymyksiä? Joo, otetaan kamera, pitäisi starttia ja stoppia.